Morjesta moi! Että tässä Santeri Ulosjärvi. I am back! What the fuck? I am back! Ja. Okei. Elikkä nyt täällä on lauta. Voi nyt jumalauta! Oven. Noniin. Toivottavasti te kuulette. Mä koitan mahdollisimman nopeasti päästä tonne toiselle. Niin mä oon nyt täällä Viking Raceillä. Joo. Elikkä kuvaa YouTube-video täällä kännykällä. Ei kerran tiedä nyt ottaa mukaan, niin pitää ottaa tänne mukaan videokamera. Videoon. Noin. Mä keskippaan. Niin tässä nyt ollaan sen käytä taputtamassa selkään tätä seinää. Tapu. Noin. Mitä on siinäkin tapahtunut? Elikkä nyt mun aika on. Tässä näin päin. Moi! Mitä jätkää? Ei mitään. Ei tietysti puhelimia. Ja mulla kuva on YouTuben videokännykkä. Nyt tulee yhteensä. Nyt pitää Hei! Hei! tää on mun paikka. Sulla oli lattia. Tai tuolla ylhäällä. Tai tuolla vessassa tai... Niin toiset te. Baari. Eikö ne tullutkaan? Kasi on siis. I'm a little nervous, I have to be honest. I didn't get as much sleep as I was hoping to get last night. You know they're coming, so time is of the essence. Yeah, I'm almost done. Yeah, you're the best. When you have celebrities coming to your house to judge your light display, which is your... You spend your whole year working on it, you're gonna get a little nervous, at least I did. Tää pitää ehkä olla tässä. Tää sikapuutto. Mä osaan mennä täältäkin. Niin, että mä oon uusi juttu. Että... Oho! Et niin. Siellä on niin, avajaisiin. Sun... Niin, jonkun näköinen. Vähän niinku. Onks mä uudella Espola? Mä kyllä tartteen niitä, mutta... Että se on moi moi. Moi.